Tervetuloa kaikki myös. Tänään meillä on myös Pekka Rintelä, joka on hoitaa tuon lähtöselvityksen. No reilua meitä. Kiitos. Mikä nyt on? No niin, me lähtee katsomaan rataa, ketkä haluaa ja... Arto ja tänne päin. Joo niin tosiaan tervetuloa näihin. Minä en sano kilpailuihin, vaan aika jääajoon. Leikkimielistä touhua. Lopuksi ajetaan palkintoja niin kuin kilpailussa yleensä. Ettei lähdetä oikaisemaan noita. Liukassa on, niin ollaan varovaisia. Mutta hei, Tämä numero on numero 6. eli siellä on tää meidän E-sarjalainen, eli Pekka P, joka tänään osallistuu sähkömopolla. 7. Mikko Kallio. Ja sitten tulee 8. 8, eli Lasse Mäki. Oi, kova. Tiedän mikin Innanen Arpo numeroita. Niin no. Tämähän meni tasaisesti. Ajetaan nyt, A lähtee ensin, ykkönen pääsee, niin voittaja pääsee A-finaaliin. Ensimmäisenä ja siellä Jesse ja Sakala Juha. Pekka P. Pekka on mopoilla tässä. Annetaan valtavat aplodit Pekalle jo tässä vaiheessa. Rintelä lähettää kohta toiseen erään. Näin siellä on. Hyvästä sovuttaa noin. Maaliin, näin, hyvä. Kova kilpailua Mikon ja Askin ja Mikko tulee toisena. Noin Mikko ja Aski ja sitten tulee Mikko Kallio minä. Näin kaukaa. Mutta nyt Pekka Rintelä
Ja näin takana Jussi siellä ja Tiro ja katsotaan tästä yrittää, jos se pitää paikkansa. Ja Mikko ja Kiki siellä tulee. Ja sitten annetaan palkinnot ja arpeaisia on. Ja lisälenkki. Kamelaneaattoreita ovat tässä ja nyt näemme jonkunlaista sirkusta. Siellä nyt on jotain häppiä tehdään. Tero Viljasuo! Tero Viljasuo numero 2. Näin on, ajetaan 3 kierrosta ja lisää lenkki niin kuin alussa ajeltiinkin. Ja samalta linjalta. Te lähdette samalta linjalta. Niin. Joo, siitä. Niin on.
kiitoksia tässä vaiheessa yleisölle, että olette löytäneet meidät. Hetken kuluttua palkintojen jako. Mutta oliko tämä yksi päätös, että säästät tässä rahaa? Ei se ollut, mutta tämä ekologisuus ja sen, että päästöjen vähennys ja varmaankin ensi vuonna meitä on täällä huomattavasti enemmän ja onko tässä sitten tämä petrolipetoinen kalusto alkaa täältä pikkuhiljaa häviämään? Meillä oli aavistukset teknisiä ongelmia, niin ei päästy nyt tänä vuonna osallistumaan, mutta sitten ensi vuonna niin piestään paikallinen mopokalusto. Ja ei mitään muuta, lähdetään jakamaan palkintoja ja purkamaan tätä pöytää. Toni Tuominen! Hienoa näytösajoa. Haluankin kiittää sinua tästä hienosta ajosta. Ole hyvä. Ja ottaa palkintoa. Kiitos Reinos. Reinos lähdössä 6. Lasse Mäkinen. Ja 5. mutta ei aina kaikkia voi voittaa Jarppakaan. Itku on tullut ja menepä sinne. Tiedä. Aki, sen verran kysyn, mikä oli tämän päivän salaisuus? Miksi tuli voitto? Se kun sarvii Jarppas ajaa. Teitkö mopolle mitään erikoista? Oliko se laillinen? Kyllä se oli ihan laillinen, mutta joutui vähän ruuvaamaan, että sen sai käymään aamulla. Kyllä. Ja... Valtteri sieltä tulee hakemaan. Todella on mysteeri ämpäri tänään. Hoppa sinne!